Etätyön ja matkailun yhdistämisen suosio kasvaa. Intian Goasta on tullut haluttu kohde intialaisille etätyöntekijöille, kun moni on pyrkinyt koronan aikana pois ahtaista suurkaupungeista. Fysiikan opettaja Prateek Jain valmistautuu uuteen päivään etätyöntekijöiden majatalossa. Hän tuli etätöihin Goaan, kun Intian hallitus oli poistanut koronarajoituksia. Jain on suosikkiopettaja yrityksessä, joka järjestää netissä valmennuskursseja yliopistoihin pyrkiville nuorille. When this opportunity came, so it was actually like dream coming true. Like I can be anywhere, I just need the good internet connection and I can teach students. I can teach thousands of students. Like at this point, more than 5,000 students are attending my classes live every day. Täällä Intiassa uskotaan, että liikkuvista etätyöntekijöistä on tulossa iso ilmiö matkailussa. Goan lisäksi suosittuja etätyökohteita löytyy jo Himalajan vuorikylistä. Goa rakentaa eri puolille Intiaa verkoston yhteisöllisiä etätyöntekijöitä. Koronasulku oli raskas Prateek Jainille. Hän eristäytyi kotiinsa ja teki 12-tuntisia työpäiviä. After I moved here, I'm socializing with people and enjoying my life. Like after 6 p.m., I just stop my work and then I go out, go to beaches, meet people. So I think I'm more happy now and I'm more productive as well. Now everything is balanced. The thing is, everything is balanced now. Suomen terveysviranomaiset kantavat huolta siitä pahentaa.